Tervetuloa Kuule minua podcastin pariin. Olen Katariina Blomqvist, dokumenttiohjaaja ja tutkija. Tähän jaksoon olen kutsunut mukaan 2 vierasta. Liina van Aarscot, sinä olet yliopistotutkija ja sosiaaligerontologian dosentti. Työskentelet yliopiston lehtorina Tampereen yliopistossa sekä tutkijana ikääntymisen ja hoivan tutkimuksen huippuyksikössä Jyväskylän yliopistossa. Olet tehnyt vanhuspalveluihin, hoivaan, avun saamiseen ja eriarvoisuuteen liittyvää tutkimusta noin 15 vuoden ajan. Lämpimästi tervetuloa mukaan tähän Kuule minua podcastiin. Kiitos kutsusta. Kiitos. Ulla Halonen, sinä toimit tutkijatohtorina Jyväskylän yliopistossa. Väitöskirjassasi keskityit tutkimaan muistisairaiden ihmisten omaishoitajia. Tutkit sitä, miten omaishoitajia huomioidaan palvelujärjestelmässä ja yhteiskunnassa. Tällä hetkellä tutkit erityisesti sitä, millaista on elää muistisairauden kanssa ja miten monin eri tavoin muistisairaus vaikuttaa myös muistisairaiden ihmisten läheisiin. Lämpimästi tervetuloa Ulla vieraaksi tähän Kuule minua podcastiin. Kiitos, tosi tärkeä aihe. Ihanaa, että olette tänään täällä. Liina, mä haluaisin sulta ihan ensimmäiseksi kysyä, että kuinka paljon Suomessa tällä hetkellä on muistisairaita ihmisiä ja heidän läheisiään? No nyt ihan viimeisimmän tutkimustiedon mukaan muistisairaita on noin 150 000. Aikaisemmin on arvioitu, että se määrä olisi noin 200 000kin, mutta jotakin siltä väliltä se varmaan on. Tietysti kaikkia ihmisiä, jotka sairastaa tai joilla on muistin ongelmia, niin he kaikki eivät ole hankkiutuneet lääkäriin tai sairautta ei ole diagnosoitu, joten saattaa olla, että heitä itse asiassa on paljon enemmänkin. Ja se tiedetään, että diagnooseja annetaan vuosittain semmoinen reilu 20 000. Ulla, sulle haluaisin tehdä sellaisen ensimmäisen kysymyksen, että miten sä päädyit tutkimaan muistisairaiden ihmisten omaishoitajia? No se oli vähän sattumaakin toisaalta, että mä olin tuossa työssä Keski-Suomen muistiyhdistyksellä ja työskentelin erityisesti muistisairaiden läheisten kanssa. Ja sitten mä havaitsin, kun mun tehtäviin kuului tällainen vaikuttamistyö, että heihin liittyvää tutkimusta Suomessa ei oikeastaan ole tehty, niin mä sitten ajattelin, että tuossa voisi olla mulle sopiva tutkimusaihe. Hienoa, että lähdit tutkimaan asiaa. Miten kun muistisairaita ihmisiä on paljon ja heidän määränsä lisääntyy koko ajan, niin voiko muistisairaista ihmisistä ja heidän läheisistään sanoa jotakin yleistä? Eli minkälaisesta ilmiöstä ja kokemuksesta muistisairauksissa on kyse? No se onkin mielenkiintoinen asia, koska muistisairaus on hyvin yksilöllinen ja nämä sairaudet, ensinnäkin niitä on erilaisia. Eli yleensä me ajatellaan ehkä Alzheimerin tautia ja puhutaan muistisairauksista, mutta sitten on myös muun tyyppisiä muistisairauksia ja kaikissa oireet ei suinkaan ole ennen kaikkea unohteleminen tai muistin ongelmat, vaan ne voi olla hyvin monenlaisia. Voi olla erilaisia toiminnanohjaukseen vaikuttavia asioita tai persoonanmuutoksia tai mielialaan tai aloitekykyyn tai tämmöisiin asioihin liittyviä oireita, jotka vaikuttaa itse asiassa elämään enemmän kuin varsinaisesti muistin ongelmat. Mutta sitten kun tämä on niin yksilöllistä ja se sairauden eteneminen voi olla toisilla nopeampaa ja toisilla hitaampaa, niin ehkä mitään sellaista ihan yleistä määritelmää ei voi antaa, että millainen sairaus tämä on, mutta ehkä kyse on sellaisesta asiasta, joka vaikuttaa jollain tavalla sen diagnoosin saaneen ihmisen elämään ja se tuo elämään jonkun sellaisen uuden elementin tai se tuo sellaisia asioita, joihin täytyy suhtautua jollakin tavalla ja järjestää ehkä sitten arkea vähän uusin tavoin. Minkälaisia asioita nämä erityisesti on? No
ensinnäkin tietysti usein se on ihmisille vähän semmoinen shokki. Meidän haastateltavat esimerkiksi kertoo, että se voi olla aika järkyttävää, kun saa kuulla sairastavansa muistisairautta. Mutta sitten toisaalta sen alkujärkytyksen jälkeen sitten jotkut niin kuin huomaa, että itse asiassa ei se nyt välttämättä niin kuin ole niin kauhean mullistavaa tai ainakaan niin kuin elämä ei keikahda kerralla ihan toisenlaiseen asentoon, vaan niin kuin itse asiassa voi elää hyvinkin pitkään niin kuin aika samanlaista arkea kuin aikaisemminkin, mutta sitten voi olla tarpeen ottaa niin kuin erilaisia sellaisia arjen apuvälineitä ja muistin apuvälineita käyttöön, että suunnitella tarkemmin kalenteriin, että missä pitää olla milloinkin ja ottaa erilaisia tämmöisiä muistutuksia käyttöön ja sitten ehkä miettiä, että onko tarpeen sitten suunnitella jotenkin sitä vuorokausirytmiä tai viikkorytmiä uusin tavoin. Ja mitä se nyt sitten voi olla jotain, että haluaa sopia läheisten kanssa jostain tietyistä rutiineista tai Ulla ehkä on niin paljon tehnyt muistisairaiden ja heidän läheisten kanssa työtä, että sä osaat vielä tähän ja tutkimuksenkin perusteella täydentää. Niin, mä jäin ehkä miettimään sitä yhteistä, minkälaisia, niin kuin, mitä voisi yleisesti sanoa, niin sitten toisaalta, niin kuin tuossa Liina sanoitkin, että on niin kuin kuitenkin kyseessä sairaus, johon liittyy oma niin kuin prosessinsa. Mutta sitten kun se on niin erilainen sairaus kuin oikeastaan mikään somaattinen sairaus, että sitten ei oikein voi sanoa, että miten tämä tästä niin kuin ihan varmuudella etenee. Tiettyjä niin kuin yhteisiä piirteitähän on, joista monet niin kuin läheiset kertoo. Ja sitten ehkä sellainen yhteinen piirre, että verrattuna johonkin toiseen sairauteen, että puhutaan, että on enemmän niin kuin läheisten sairaus. Että sairastunut muistisairauteen kuuluisi, että hän ei välttämättä sitä itse tunnista eikä tiedosta niitä oireita, jolloin se sairaus voi jäädä ikään kuin läheisten kannettavaksi tai he on siitä tavallaan enemmän kuormittuneita jopa kuin tämä sairastunut itse. Huikean kiinnostavaa. Minkälaisissa asioissa sitten tämä sairaus voi läheisille aiheuttaa haasteita ja ongelmia? No ne on aika monenlaisia, mitä ne voi olla, mutta ehkä sellaisia yleisiä ja yhteisiä, mitä tutkimuksenkin perusteella ja minunkin väitöskirjan perusteella tiedetään, niin on siis semmoinen, että se on henkisesti kuormittava sairaus. Että se on niin erikoinen sairaus, siinä tulee sellaista henkistä kuormitusta ja sitten vähän sellaista huolta, joka kulkee niin kuin mukana koko ajan, että siitä ei niin kuin pääse ikään kuin vapaalle siitä sairaudesta, kun ei voi olla oikein varma ehkä, että mitä siellä tapahtuu, varsinkaan sitten, kun se sairaus on niin kuin edennyt. Haluaisiko Liina jatkaa tästä? Joo, varmaan tämä tällainen, että se näkyy ennen kaikkea läheisille, niin se on niin kuin tärkeä muistisairauksiin liittyvä asia. Ja mä luulen, että siihen ehkä jonkun verran liittyy sellaista vastuunottoa niistä muistisairaan asioista, että sitten ehkä läheinen niin kuin saattaa vaikka huomata sitä unohtelua tai sitä, että ei ehkä muistisairauteen sairastunut ihminen ehkä aloita niin kuin hommien hoitamista samalla tavalla kuin aikaisemmin tai saata niitä päätökseen tai että sillä tavalla se toiminnan ohjauksen niin kuin muuttuminen näkyy läheisille, että eihän me itse muista, jos mä olen unohtanut jotain, niin enhän mä sitten muista, että mä olen sen unohtanut. Ja se liittyy myös muistisairauksiin, että sillä tavalla se varmaan näkyy niille läheisille. Toi huoli on tosi tärkeä, minkä Ulla nostit esiin, että se on varmaan se yksi, mikä niin kuin kuormittaa läheisiä. Mutta niin kuin tässä nyt sanottiin, että kun se muistisairauden eteneminen menee niin eri tahtiin eri ihmisillä, että varmaan niitä yhteisiä nimittäjiä on enemmän sitten, kun se muistisairaus on jo edennyt pidemmälle ja puhutaan ihmisestä, jolla on sitten enemmän avun tarpeita. Että silloin varsinkin sitten tämä omaisten kuormitus varmaan niin kuin tulee siitä sellaisesta, että jos omaiset tai läheiset ihmiset ottaa sitten kovin paljon niin kuin vastuuta siitä sairastuneen henkilön niin kuin arjen hoitamisesta, että ylipäätään niin kuin miettii kaikki sellaiset, että onko kodissa tarvittavat asiat, onko ruokaa kaapissa, syökö ihminen riittävästi, miettii kaikki palvelut ja miettii vaatteet,
vuoden aikaan sopivaksi ja niin kuin ihan tällaisista peseytymiset ja kaikki arjen askareet, siihen varmaan. No tuosta oikeastaan tulikin mieleen, että ehkä semmoinen yhteinen nimittävä tekijä voisi olla niin kuin tiedon tarve ja vähän sellainen, että mitä tästä kaikkea niin kuin pitäisi tietää ja mitä mun pitäisi ottaa huomioon ja mitä tässä voisi tehdä ja minkälaisia palveluita ja onko tähän edes palveluita ja miten tämä niin kuin menee. Että ehkä tällainen, mitä tuosta tuli mieleen, että yhdistää nämä. Joo, miten sitten läheinen niin lähtee tätä tiedon tarvetta täyttämään ja miten sitä tulisi lähteä täyttämään? No aika monet varmaan lähtee nykyään sinne niin kuin nettiin ja etsimään sieltä tietoa ja tekemään hakuja. Ja sitten esimerkiksi on somessa ryhmiä läheisille, joista saatetaan hakea, tai sitten järjestöistä hakea niin kuin sitä myöskin vertaistukea. Että nämä on varmaan niitä sellaisia, no toki sitten julkisella taholla on periaatteessa kyllä ohjaus- ja neuvontavelvollisuus edelleenkin olemassa, että sieltä yleensä saadaan kanssa hyvää tietoa, jos läheinen on siellä ollut mukana siellä niin kuin prosessissa. Ainahan näin ei välttämättä ole. Mutta tämä on ehkä sellainen, mutta sitten taas toisaalta monet kokee, että sieltä ei oikein tiedä, että mistä ja mikä on luotettavaa tietoa ja niin kuin, mitä oikeastaan edes pitäisi tietää. No mitä pitäisi tietää? Mitä te siihen vastaisitte? Vai olitko Liina vastaamassa muuhun kysymykseen? Tätä niin jäin miettimään, kun tässä Ulla sun omassa tutkimuksessa on tullut esiin palveluohjauksen tärkeys ja sitä kuulee myös niin kuin, muistisairaiden omaisilta muuallakin tai niin kuin ihan näissä keskusteluissakin, että kun pääsee jonkun ammattimaisen palveluohjaajan kanssa keskustelemaan, niin sitten yleensä saa tietoa niin kuin siitä, että mitä on olemassa, mitä palveluja on olemassa. Että ehkä se on se, mitä pitäisi tietää, mutta se on aika työläs tehtävä hankkia se kaikki tieto itse niin kuin internetistä tai mistään, ellei niin kuin, satu pääsemään jonkun semmoisen niin kuin kootun informaation ääreen. Ja sen takia niin ehkä olisi hyvä, niin kuin Ulla sanoit, että se on kuitenkin julkisella sektorilla edelleen se vastuu niin kuin näistä, että ihmiset saa tarvitsemiaan palveluja, niin sitten pitäisi olla myös tarjolla sitä palveluohjausta. Kyllä, ja sitten siinä niin kuin palveluohjauksessa tulee myös se, että niin kuin hyvä puoli, että joku ikään kuin tuntee meidän tilanteen ja osaa niin kuin sellaista siihen kohtaan sopivaa tietoa, että mitä tässä kohdassa ehkä kannattaisi tietää ja tehdä ja niin kuin ohjata siihen ennakoimiseen, että nyt voisi olla hyvä miettiä edunvalvontaan liittyviä asioita tai ajokorttiin liittyviä asioita tai miten ehkä hoitotahtoa tai muita tällaisia, mitkä olisi hyvä tehdä, että niitä tehtäisiin riittävän ajoissa, niin joku sivusta voi osata sitten neuvoa paremmin sitä. Tai sitten toki vertaiset monesti myös neuvoo toisia, että siitä kuulee kanssa palautetta. Hyviä esimerkkejä siitä, mitä tulisi huomioida, ajokortti ja hoitotahto. Niin onko ne sellaisia uusia asioita läheisille, että jos ei ole kokemusta siitä muistisairauksista aikaisemmin, niin ne voi olla aika isoja asioita selvittää ja ottaa haltuun. Ne on tosi isoja asioita ja sitten just tässä, mitä Ulla sanoit, niin on se, että joku jolla on jo kokemusta tästä aiheesta tai sitten joku ammattilainen niin osaa niin kuin ikään kuin kertoa, että mitä siellä edessä saattaa olla tulossa ja ne saattaa olla aika hitaita prosesseja. Esimerkiksi edunvalvontahan on todella hidas, se ei suinkaan tapahdu niin, että jos nyt se akuutti tilanne on tänään, niin me saadaan niin kuin edes kuukauden sisällä sitä edunvalvontavaltuutusta niin kuin voimaa, vaan se voi kestää oikeasti useita kuukausia ja olla tosi pitkällinen prosessi, että sen takia niissä olisi hyvä olla mieluummin vähän ajoissa liikkeellä kuin myöhässä. Mutta sitten tietysti ihan niin kuin, mitä siihen palveluohjauksen tarpeeseen liittyy ja tiedon saantiin, niin myös niin kuin semmoinen, että moni omainenhan on aika kuormittunut, niin kuin tässä Ulla jo aikaisemmin sanoit, että jos sitä vastuuta muistisairaan henkilön elämästä ottaa tosi paljon, niin se on iso
iso niin kuin ikään kuin homma hoidettavaksi, niin sitten on tärkeää myös tietää, että mitä palveluja ja tukea on siihen arkeen saatavana. Ja tämä ei ole mikään ihan yksinkertainen asia, että se, niin kuin, mä oon huomannut tässä ammatissa toimiessani, kun mä oon saanut tutkimuksia varten ihmisiä paljon haastatella, niin meillä on usein niin kuin suomalaisilla se ajatus tai täällä Suomessa asuvilla, että meillä on hyvinvointivaltio, joka tarjoaa meille palveluja ja meillä on oikeus saada palveluja. Ja sitten me niin kuin ihmiset yllättyykin siitä, että eihän se olekaan niin helppoa, että ei ole mitään toimistoa, mihin mä voin kävellä ja sieltä niitä palveluita alkaa tulla, vaan siinä täytyy olla itse tosi aktiivinen, täytyy vähän osata pyytää, täytyy tietää mistä taholta voi saada apua johonkin tiettyyn asiaan. Ja tämä on niin kuin se semmoinen iso kokonaisuus, että tähän se palveluohjaus myös voi olla tärkeä. Niin mä voisin jatkaa tuosta, mistä Liina sanoi, että ehkä sitten niin kuin mikä meidänkin tutkimuksissa näkyy ja on jo näkynyt jonkun aikaa, että palveluja ei välttämättä sitten olekaan niin kuin niihin arjen asioihin, mitä on ehkä ajatellut, että voisi hyvinvointivaltiossa saada, niin että sellaisia ei olekaan olemassa, tai sitten niissä onkin palvelumaksut tosi korkeat, että niitä ei olekaan mahdollista niin kuin ostaa, tai sitten mikä näkyy kanssa tutkimuksissa, että niin kuin palveluihin pääsyä on rajattu ja ne on tiukentunut, että yhä harvempi saa edes kotiin annettavia palveluita niin kuin suhteessa. Että tämäkin on ehkä monelle nykypäivänä vähän niin kuin yllätys, että ja sitten niin kuin, että ei niitä palveluita olekaan ja sitten niin kuin, että joutuukin ottamaan ehkä yllättävän monesta asiasta niin kuin vastuuta läheisenä. Että vaikka muistisairas ei saakaan kuljetuspalvelua tai henkilökohtaista apua, niin, ja silti siellä niin kuin arjessa pitäisi monenlaisista asioista niin kuin selviytyä ja olisi hyvä tukeakin sitä toimintakykyä ja päästä itse kauppaan ja hoitamaan omia asioita, mutta sitten jos esimerkiksi liikkuminen on vaikeaa ja julkisella ei pysty enää liikkumaan, niin sitten onkin aika vaikea hoitaa niitä asioita ja silloin käytännössä monesti tarvitaan sitten läheisiä. Ja mä itse asiassa uskoisin, että tähän liittyy se yksi asia, mikä on niin kuin ihmisten niin kuin elämässä semmoinen, mikä joskus ehkä tuntuu muistisairaiden omaisista niin kuin vähän kohtuuttomaltakin, että he niin kuin itse siinä arjessa näkee vaikka, että kuinka suuret ne muistisairauteen sairastuneen avun tarpeet on, mutta sitten se palvelutarpeen arvioinnin kriteerit ei silti niin kuin tahdo täyttyä. Ja tämä on semmoinen vaikea asia, että sitten vähän Ulla tästä niin kuin äsken just puhuit, että se saattaa niin kuin ihan selvästi siinä arjessa se tilanne näyttäytyä niin kuin siltä, että ei tässä pärjätä niin kuin oikeasti niin kuin mitenkään. Ja silti niin kuin tuntuu, että ei ole oikeutta kotihoitoon tai ei ole niihin tukipalveluihin oikeutta. Tai sitten pitäisi pystyä niin kuin itse maksamaan sitten niin kuin ehkä semmoisia maksuja, mihin tuntuu, että siinä omassa taloudessa niin kuin ei ole mahdollisia. Niin, ja onhan se myös toki tosi eriarvoistavaa, että ikään kuin jos on rahaa, niin sitten sä pystyt ostamaan niitä palveluita, mutta jos ei ole, niin että sä sitten mitään pysty hankkimaan. Niin, näin se on just, että tokihan meillä yksityisiä palveluita on lukuun ottamatta sitten, jos asuu aivan syrjäseudulla, niin siellä ei oikein niitä yksityisiäkään palveluita varmasti ole, että sitten ei auta rahakaan, mutta näinhän se on, että se on aika eriarvoistavaa, ja se on jo nyt se tilanne, siis että se ei ole vaan jos, vaan se on nyt niin jo todellisuutta, että palvelujen esimerkiksi kotiin hankittavia kaikenlaisia hoiva- ja avustuspalveluita on kyllä saatavana, jos niistä sitten maksaa. Ja ehkä sellaisena uutena piirteenä, mikä näkyy meidän niin kuin nykyisessäkin tutkimuksessa, on se, että sitten siihen tilanteeseen sopivaa palvelua voikin olla yllättävän vaikea saada, tai sitten se ei niin kuin vastaa tavallaan siihen tarpeeseen, mitä on ajatellut, tai mistä puhuttiin vaikka tänäänkin, että se on niin kuin kuormittavaa, jos joutuu vielä ikään kuin seuraamaan vaikka sitä kotihoitoa, että tapahtuuko siellä niitä asioita, mitä on sovittu, että jos siellä vaihtuu kovin paljon henkilökuntaa ja aina uudet ihmiset menee, ja sitten mistä on kanssa niin kuin
ollut näkymää, että se tieto ei niin kuin oikein kulje, että ei ole oikein systeemiä, että miten eri ihmisten välillä, jotka siellä vaikka kotona käy, että miten heidän välillään liikkuu se tieto, että mitä kenenkin vaikka pitäisi tehdä tai odotetaan, että toinen tekee ja mistä joku on vastuussa ja mistä joku toinen on vastuussa. Niin, joo, se työnjako just siellä varsinkin kotihoidon palveluissa voi joskus tuntua omaisista todella epäselvältä ja tuntuu, että sinne tulee aina uusi työntekijä. Ja sitten se on tietysti muistisairaalle niin kuin vielä ehkä hämmentävämpää ja sitten omaiselle ei kulje viestit, niin kuin jos Tuula sanoit, että mikä se tilanne siellä on ja tämmöisiä asioita. Muistisairaudet kuormittaa perhettä monella tavalla. Miten, jos avaisitte sitä, että millä tavoilla se vaikuttaa eri sukupolviin, niin mitä kaikkea sieltä löytyy? No tämä on tosi mielenkiintoinen kysymys myös. Me ollaan tätä mietitty meidän tutkimuksissa, kun meillä on semmoinen hieno tutkimusaineisto, jossa muistisairaiden läheiset he on siis pääasiassa tyttäriä ja sitten jonkun verran puolisoita myös, niin on kirjoittanut päiväkirjoja meille, eli osallistunut meidän tutkimukseen tällaisilla kirjoitetuilla teksteillä. Ja erityisesti niissä päiväkirjoissa niin jotkut pohtii sitä ihan, he sanottaa niin kuin sitä asiaa, että jos se niin kuin omaishoito on ollut aika vaativaa tai on siinä omassa elämässä vaikka monien vuosien ajan ollut hyvin vaativaa, niin se energia ja aika ja kaikki, mitä se omaishoito vaatinut, niin se on voinut olla niin kuin pois. Että ihmiset on kokenut, että se on niin kuin pois sitten ehkä omilta aikuisilta lapsilta tai omilta lapsenlapsilta tai niin kuin jostain muusta elämän osa-alueesta. Että se on semmoinen niin kuin ylisukupolvinen vaikutus, mitä omaishoidolla on. Ja me ollaan mietitty, että siitä ei kauheasti ole puhuttu niin kuin julkisuudessa tai tutkimuksessa. Että se on yksi semmoinen niin kuin läheisten tekemän hoivatyön niin kuin tavallaan näkymätön kustannus, joka olisi ehkä hyvä tuoda meidän yhteiskunnassa esiin. Että haluaisitko Ulla tästä sanoa jotain esimerkkejä tai jotain, muistatko sieltä niistä päiväkirjoista jotain muuta sen tarkempaa kuin ainakin, että tämä asia on niin jotenkin siellä sanotettu ihan näin? No ylipäätään siellä tulee sitä niin kuin kuvausta, että on niin kuin vastuussa niin kuin kahdesta taloudesta. Että niin kuin on se, tai ehkä jopa sit niin kuin sinne niin kuin omien lasten ja sitten on se oma elämä ja sitten on se ehkä se vanhemman elämä, jota tuetaan. Että siellä on niin kuin, ja toki omat työ- tai muut velvoitteet, mitä elämässä on, että voi olla semmoinen vähän niin kuin puristus monesta suunnasta, mikä ehkä niin kuin just työssä käyviä läheisiä niin kuin yhdistää. Ja sitten ehkä tästä sukupolvinäkökulmasta, niin mä ajattelen niin kuin näiden meidän aineistojen ja mun väitöskirjan pohjalta, että sit toisaalta puolisot on vähän niin kuin erilaisessa, tai suhtautuu vähän eri tavalla siihen. Ja he on ehkä tänä päivänä vielä eläkkeellä olevat on tietyllä tavalla vähän semmoinen samankaltainen ryhmä jollakin tavalla, että he on yleensä niin kuin eläkkeellä ja niin kuin asuu kumppanin puolison kanssa niin kuin samassa taloudessa. Ja se muistisairaus hiipii siihen ehkä niin kuin pikkuhiljaa. Ja se on ehkä vähän semmoista itsestään selvääkin se hoiva, että, niin kuin, että aletaan, niin kuin, tai ei niin kuin edes huomata, miten monesta asiasta ehkä ruvetaan ottamaan vastuuta tai miten se siirtyy niin kuin toiselle sitä arjen asioista vastuuta. Ja sitten niin kuin puhutaan siellä, että siellä niin kuin pärjätään aika pitkälle ja ehkä kynnys käyttää palveluita ja edes hakea palveluita tai pyytää apua on korkeampi. Ja sitten niin kuin nuorempi sukupolvi voi olla siinä niin kuin ainakin erilainen, että on ikään kuin valmiutta ikään kuin ottaa apua vastaan ja on ikään kuin ehkä totuttu siihen myös, että niitä niin kuin voi käyttää niitä palveluita ja se on ihan ok käyttää. Ja ainakin muistan, että joku puhuu siitäkin, että on ikään kuin valmiskin käyttämään ja ostamaan juuri niitä palveluita toisin kuin sitten ehkä tämä vanhempi sukupolvi ei ole niin, se on
aika vieras ajatus tai vieraampi ajatus heille, että ikään kuin ostaisi itseä tukevia palveluita, että vaikkapa siivouspalveluita, niin se on ehkä helpompaa nuoremmalle sukupolvelle. Tai mitä Liina oot? Varmasti on niin kuin tällaisia eroja sukupolvien välillä. Ja sitten tietysti aikuiset lapset saattaa joskus olla hyvin erilaisessa tilanteessa verrattuna puoliso-omaishoitajiin niin kuin juuri niissä asioissa, mitä tässä jo aiemmin sanoit, että aikuiset lapset saattaa asua ihan toisella puolella Suomea tai joskus toisessa maassa tai niin kaukanakin ja ei pysty sillä tavalla niin kuin tukemaan sitä muistisairasta isää tai äitiä niin päivittäin niin kuin fyysisesti olemalla läsnä, mutta sitten ehkä tietysti tukee silti päivittäin vaikka puhelimen välityksellä tai järjestämällä sitten sitä apua muuten ja koordinoimalla asioita ja näin, mutta se tilanne on hyvin erilainen ja varmasti siinä niin kuin, just niin kuin sanoit, niin on hirveän tärkeässä roolissa nimenomaan se palvelujen hankkiminen ja semmoinen, mutta kuten todettu, niin se ei ole aina sitten ihan yksinkertaista tai helppoa. Ehkä tuossa olikin aika tärkeä, Liina, mitä nostit, tämä etäisyys, vaikka on ihan eri asia asua samassa taloudessa muistisairaan kanssa kuin eri taloudessa ja sitten siinäkin se maantieteellinen etäisyys, että asutko samalla paikkakunnalla tai kilometrin päässä kuin toisella puolella Suomea tai jopa nykyään monesti eri puolilla maapalloa, niin sehän on ihan erilaista se niin kuin läheisen rooli. Ja sitten ehkä siinä ne kysymyksetkin on aivan erilaisia ja palvelujärjestelmän roolikin voi olla niin kuin, ja se oma rooli siinä palvelujärjestelmässä niin kuin tosi erilainen. Näin se on kyllä. Onko läheisillä sitten, jos he asuu kauempana, niin suurempi huoli tai kokeeko he itsensä riittämättömäksi tai miten he toimii sen asian kanssa, että heillä on etäisyyttä muistisairaaseen vanhempaansa? No, tuo onkin aika mielenkiintoinen kysymys, että onko se niin kuin jotenkin suurempaa tai se on erilaista varmasti, mutta sitä kuormitusta ja huolta voi olla siis kaikilla. Ja sekin on varmaan aika yksilöllinen kokemus, että kuka mitenkin ottaa. Ja sisarusten välillä esimerkiksi tiedetään, että on eroa, että toinen suhtautuu aivan toisella tavalla ja toinen näkee jotenkin ihan eri tavalla sen tilanteen. Tuleeko sulla, Liina, tästä jotain vielä? Niin, muistan ainakin jostain meidän aineiston osista, tai muistan semmoisia haastattelun tai päiväkirjojen kirjoittamiseen osallistuneiden ihmisten tarinoita, että on niin kuin esimerkiksi, jos se etäisyys on pidempi, niin sitten joutunut niin kuin itse käymään läpi sitä, että mitä mä pystyn tekemään ja kuinka paljon vastuuta mä pystyn ottaa. Että sitten täytyy ehkä tehdä sitä henkistä työtä sen kanssa, että mä en niin kuin kerta kaikkiaan pysty täältä Kouvolasta niin kuin olen siinä niin kuin hakemassa mun muistisairasta äitiä, joka kaupungilla vaeltelee niin kuin joka päivä johonkin puistoihin tai tiettyihin kauppoihin tai johonkin, että sitten täytyy niin kuin jotenkin hyväksyä se, että jos mä en pysty järjestämään tätä asiaa millään tavalla, niin sitten niin kuin pitää siellä löytyä siellä sen äidin kotipaikkakunnalla joku taho, joka sitten ottaa enemmän koppia, että kun ei ole vaan fyysisesti niin kuin mahdollista olla läsnä. Että luulen, tai muistan, että ainakin tällaista pohdintaa meidän aineistoissa on. Joo, ja varmaan sitten sellainen, tuosta tuli mieleen, että ehkä monesti, jotka on kauempana, niin ehkä aikaisemmin tulee se pohdinta, että miten saisi vanhemman vaikka palvelutaloon ja onko sinne mahdollista päästä ja mitä se tarkoittaa ja miten sinne haetaan. Ja tähänkin on monesti liittynyt sitten niitä yllätyksiä, että tänä päivänä oikeasti on vähän niin kuin puhutaan siitä, että pääsee palvelutaloon, että sinne ei noin vaan niin kuin mennäkään, kun ehkä läheisestä tuntuisi, että nyt ei niin kuin pystytä turvaamaan sitä kotona asumista, mutta sitten palvelujärjestelmän näkökulmasta onkin vielä niin kuin se siinä kunnossa, että asuisi kotona. Niin, tämä on varmaan se yksi osa tätä tämänhetkistä tilannetta, että sillä palvelujen saamisen kriteerit on tiukentunut kyllä paljon, että ihmiset ei niitä tahdo saada silloinkaan, kun he itse niin kuin jo on lähes epätoivoisessa tilanteessa. Ja toki ei tämä kaikkien kohdalla kaikkialla ole näin, mutta hirveän paljon
on niitä tarinoita ja tilanteita, missä se on aika kohtuuttoman tiukkaa tai kohtuuttoman vaikeaa saada sitten esimerkiksi ympärivuorokautisen hoidon paikkaa. Eli keskustelu muistisairauksista meidän yhteiskunnassa on äärimmäisen tärkeää tällä hetkellä. Ja tämäkin podcast on osa Kuule minua-hanketta, eli Suomen kulttuurirahaston rahoittamassa ja Tampereen yliopiston koordinoimassa Kuule minua-hankkeessa on ollut 2 tavoitetta. Toisaalta nostaa muistisairaudet kokemuksena ja ilmiönä paremmin osaksi yhteiskunnallista keskustelua ja toisaalta saattaa muistisairauksien parissa työskenteleviä eri alojen asiantuntijoita yhteen, esimerkiksi työpajoissa. Kuunnellaan seuraavaksi tunnelmapala yhdestä Kuule minua -työpajasta. Äänitys on tehty Brukantilalla Tampereen lähellä marraskuussa vuonna 2023. Siinä sinä, Ulla, olet äänessä ja luet siinä omaa tutkimustekstiäsi. Samalla kun kuuntelette tätä pätkää, niin voitte jo mielessänne siirtyä seuraavaan teemaan tässä jaksossa, joka meillä on muistisairaiden ihmisten tutkiminen ja miten se tapahtuu ja minkälaisia haasteita siinä on. Tässä tutkimuksessa selvitettiin hoitojen omaishoitajien kokemuksia omaishoidon tuen hakemisesta. Tutkimus osoitti, että palvelujärjestelmä ja sen työntekijöillä oli sekä tuen hakemista edistävää että estävää vaikutusta. Tämän lisäksi myös omaishoitajilla oli myönteisiä tai kielteisiä ajatuksia omaishoidon tuesta, jotka hidastuivat tai kannustivat hakemaan sitä. Erityisen merkittävää oli, että tuen edetyksenä palvelutarpeen arvioita ei huomata riittävästi tällä aikaan omaishoitajan näkemystä sairastuneen toimintakyvystä, minkä vuoksi omaishoitaja ja jopa kokonaan tuen ulkopuolella. Miten muistisairaita ihmisiä tutkitaan? No, me on tätä ihan hiljattain tästä keskusteltu ja mietitty tätä asiaa, että miten ja minkälaisilla keinoilla me saadaan muistisairaita mukaan tutkimukseen. Ja tämä on oikeastaan niin kuin Suomessakin aika niin kuin hiljattain vasta ruvettu tekemään tutkimusta, jossa muistisairaat on mukana. Ja meidänkin hankkeessa kerättiin aineistoa. Ja meillä oli ajatus, että olisi tällaisia, tai tarjottiin niin kuin 2 vaihtoehtoa, että haastattelua tai päiväkirjaa. Ja he valitsi, ketkä meidän tutkimukseen tuli mukaan, että he haluavat osallistua haastatteluun. Ja aika monessa haastattelussa he olivat myös yksin, kun aikaisemmin ehkä monesti on läheinen ollut mukana. Tai jopa niin, että läheisen kautta ikään kuin on tutkittu muistisairaisiin liittyviä asioita. Että on sellainen myöskin eettisesti iso kysymys, että millä tavalla mahdollistetaan ja miten me ikään kuin myöskin tutkijoina käännetään sitä omaa ajatusta, että muistisairaalla on oikeus osallistua tutkimukseen ja tästä hiljattain myöskin kirjoitettiin tutkimusartikkelia. Haluatko Liina jatkaa tästä? Niin, me ollaan varmaan sitä paljon mietitty, että olisi tärkeää saada ihmisten oma ääni kuuluviin ja sitten tämä haastatteleminen on tietysti niin kuin yksi niistä ehkä tärkeimmistä tai keskeisimmistä keinoista, mitä me voidaan siihen käyttää. Eli niin kuin kutsua ihmisiä itse kertomaan omasta elämästään ja omista kokemuksistaan. Ja sitten ollaan paljon tietysti keskusteltu siitä, että meidän pitää pitää huolta, että me noudatetaan tämmöisiä tutkimuseettisiä periaatteita. Ja me ollaan ajateltu, että me tehdään semmoisia haastatteluja tai niin kuin sillä tavalla ihmisten kanssa, että he pystyvät kuitenkin itse ilmaisemaan sen oman halunsa osallistua ja suostumuksensa siihen haastattelun tekemiseen, mutta sitten toisaalta niin kuin kuitenkin halutaan, että se mahdollisuus niin kuin kertoa omista kokemuksista tarjotaan ihmisille, vaikka he nyt ei niin kuin pystyisi sitä välttämättä niin kuin
tekemään sellaisella haastattelulla, jossa edetään niin kuin jotenkin kronologisesti kertomalla omasta elämästä tai niin kuin luomalla semmoista jotakin niin kuin tarinaa, jossa on alku ja keskikohta ja loppu, että haastattelut, Ulla voi niistä kertoa lisää, mutta haastatteluissa voi olla semmoisia vähän katkoksia tai hyppäyksiä tai epäselviä kohtia ja niin kuin me pidetään tärkeänä, että ihminen on niin kuin, totta kai kykenevä itsestään ja omista asioistaan kertomaan ja puhumaan hänelle tärkeistä asioista, vaikka siinä puheessa tulisikin välillä katkoksia tai tämmöisiä epäselviä kohtia. Joo, mä pikkusen palaan vielä taaksepäin, että mitä siinä, kun tätäkin tutkimusta lähdettiin tekemään, niin havaittiin siinä, kun alettiin ikään kuin keräämään aineistoa, että niin kuin, aika iso rooli oli myös läheisillä ja organisaatioiden työntekijöillä ikään kuin kannustaa ja ohjata muistisairaita ihmisiä mukaan tutkimukseen. Että he ei välttämättä edes ikään kuin seuraa itse sellaisia kanavia, joissa että niin kutsutaan mukaan tutkimukseen, niin kuin vaikka mekin kerrottiin monessa eri kanavassa mahdollisuudesta, niin sitten kävi ilmi, että aika moni tuli mukaan niin kuin jonkun toisen ohjaamana. Että tavallaan niin kuin heidänkin, tai tavallaan kaikkien meidän rooli aika tärkeä siinä, että me ikään kuin myöskin ohjataan ja annetaan muistisairaille ja ajatellaan, että he voi osallistua tutkimukseen, koska no, toki on selvää, että jossakin vaiheessa esimerkiksi haastattelu ei ole mahdollista, että sitten käytettäisiin jotain muita menetelmiä ja niin kuin havainnointia tai tämän tyyppisiä. Mutta että jos on mahdollista tuottaa puhetta, niin käytännössä on mahdollisuus osallistua myös siihen haastatteluun. Mutta sitten siinäkin, mistä Liina jo puhuitkin, että siinä haastattelussa niin ikään kuin pitää suostua siihen, että se on vähän erilainen se haastattelutilanne kuin jossakin toisessa tilanteessa, että se voi liikkua vähän erilaisissa, tai ne vastaukset voi olla vähän erilaisia, mitä itse on vaikka odottanut, tai mikä kävi meilläkin aika hyvin ilmi, että meidän jotkut kysymykset oli auttamatta liian vaikeita, vaikka sehän on aina, niin kuin, täytyy pohtia sitä, että miten niitä tutkimusasioita käännetään niin kuin ikään kuin arkikielelle, mutta se oli ehkä vielä isompi kysymys näissä muistisairaiden haastatteluissa, että miten ja minkälaisista asioista voi puhua. Ja sitten vaikka niin, että muistisairas ihminen saattoi itse palata toistuvasti johonkin hänelle tärkeäseen aiheeseen, että puhua vaikkapa niistä aikaisemmasta työurasta ja ikään kuin kertoa siitä. Ja niin kuin vaikkapa sekin, että aina ei ollut voinut olla ihan varma, että puhutaanko niin kuin tästä päivästä, nykyisyydestä vai puhutaanko tässä nyt asioista, jotka on tapahtunut jo aikaisemmin. Niin vaikka tämän tyylisiä asioita esimerkiksi ottaa siinä huomioon. Mutta mun mielestä siinä on nimenomaan tärkeää niin kuin tavallaan se ajatus, että heillä on oikeus osallistua ilman, että me heiltä itseltään kysytään ja heitä itseään kuullaan, niin me ei voida tietää, minkälaista on elää esimerkiksi muistisairauden kanssa. Minkälaisia oivalluksia olet saanut näiden haastattelujen myötä siitä, minkälaista on elää muistisairauden kanssa? No ehkä sellainen, mikä tulee nyt ensimmäisenä mieleen, Liina voit korjata, jos mä oon niin kuin väärässä, tai täydentää, mutta ehkä jotenkin silleen, että muistisairaat on tavallaan itse luo sitä omaa tarinaa edelleen niin kuin pystyvänä ja toimivana ihmisenä, ja he ei tavallaan niin kuin välttämättä ikään kuin koe kärsivänsä siitä muistisairaudesta, tai että se vaikuttaisi niin paljon heidän elämään, kun me saatetaan sivusta ikään kuin ajatella. Että he ehkä on, niin kuin, voisiko sanoa, tavallaan tyytyväisempiä siihen omaan elämään, mitä voisi joku toinen sanoa. Mitä Liina, niin, tässä tulee itse asiassa se, mitä vähän aluskin, mistä aloitettiin, että voi olla, että muistisairaus on semmoinen sairaus, joka on tyypillisesti vielä niin kuin enemmän vaikuttaa läheisiin kuin sairastuneeseen itseensä, niin tässäkin se tuli jotenkin esiin näissä muistisairaiden haastatteluissa, että
että sieltä niin kuin välittyy myös semmoinen kuva, että aika monet on kuitenkin aika tyytyväisiä omaan elämään. Ja toki siinä niin kuin meidän haastatteluihin osallistuneilla monella oli semmoinen elämäntilanne, että omaan elämään kuului jotain läheisiä. Kaikilla ei ollut puolisoa, joillakin oli puoliso, mutta aika monilla oli kuitenkin niin kuin jotain kontakteja, että oli sitten omiin lapsiin tai oli sitten jotain ystäviä tai näin, että sekin varmasti vaikuttaa. Mutta että ihmiset niin kuin jotenkin oli aika tyytyväisiä omaa elämää. Ja toinen asia, mikä mulla tulee sieltä haastatteluista mieleen, mitä Ulla tuossa äsken jo vähän sanoitkin, että aika moni kuitenkin niin kuin haluaa kertoa itsestään ihmisenä ja hänelle tärkeistä asioista. Eli vaikka ne, niin kuin Ulla tuossa hyvin sanoitkin, että siinä pitää enemmänkin tutkijan tarkistaa vähän niin kuin omaa tulokulmaansa ja minkälaisen kysymyspatteriston kanssa on lähtenyt liikkeelle ja itse pohtia, että minkälainen keskustelu on niin kuin järkevää ja mielekästä siinä haastattelutilanteessa, niin että kun se ei mene varmaankaan tai välttämättä lainkaan sillä lailla, kun tutkija on sitä etukäteen suunnitellut, mutta että joka tapauksessa niin kuin niistä haastatteluista kaikista on muodostunut tilanne, jossa se muistisairas haastateltava niin kuin jollain tavalla kertoo itselleen niin kuin merkityksellisistä asioista. Musta se on niin kuin niissä haastatteluissa semmoinen yksi tärkeä. Ja niin kuin Ulla sanoit, että moni kertoo siitä, niin semmoista, minkälaisista asioista elämässä pitää ja mikä on semmoista, mitä tykkää tehdä päivittäisessä elämässä, minkälaista on ollut elämä aikaisemmin. Ja ehkä se ei aina ole niin selkeää, että onko ne kaikki asiat, joita ihminen kertoo tekevänsä, niin onko ne niin kuin läsnä siinä elämässä nyt vai onko ne ollut läsnä elämässä aikaisemmin. Mutta että eihän se ole välttämättä niin tärkeää, mutta oleellista voi olla se, että ihminen haluaa kertoa niistä asioista ja sitten niistä ehkä päästään kuitenkin käsiksi vähän siihen, että mitä hän toivoisi, että siinä omassa elämässä on, eli mitä niin kuin muut ihmiset vois siihen, tai millaisissa asioissa voisi tukea, tai minkälaisia asioita voisi mahdollistaa. Että tämmöisiä ajatuksia minulta ainakin muistuu mieleen, kun mä ajattelen niitä meidän haastatteluja. Ehkä mä pikkasen vielä täydennän siitä, että eihän ne kaikki siis ollut, että sieltä tuli sitä, että oli yksinäisyyden kokemusta ja oli kokemusta, että olisi jotain palveluja haluttu lisää ja että olihan siellä niin kuin tätäkin puhetta. Kyllä, se on totta. Ja varmaan sekin on totta, että jollakin tavalla meidänkin aineisto on valikoitunut, että siinä ei ehkä ihan varmaan heikko-osaisimmat olekaan mukana. Että se on varmasti myönnettävää, että se on jollakin tavalla myöskin rajallinen se, mitä me siitä aineistosta nähtiin. Se on ihan totta ja toi on kyllä tosi tärkeä huomio tässä, että se on tietyllä tapaa valikoitunut joukko ja tätä me ollaan mietitty monta kertaa, että tutkimuksiin ei ole helppo tavoittaa niin kuin niitä ihmisiä, jotka on kaikkein vaikeimmassa tilanteessa, että niin kuin sä Ulla sanoit tuossa, että aika moni tuli haastatteluun kuitenkin vähän niin kuin toisten ihmisten niin kuin kannustamana tai niin kuin toisten ihmisten ehdotuksesta, että olipa se sitten joku järjestön työntekijä tai vapaaehtoistyöntekijä tai se oma läheinen, mutta että joku ihminen siinä on ikään kuin myös ollut niin kuin vaikuttamassa siihen asiaan ja ei me tosiaan niin kuin tavoiteta kaikkein yksinäisimpiä ihmisiä tai sitten kenties sellaisia, jotka asuu kotona ja ei ole kauheasti tukiverkkoja ja alkaa jo olla pitkälle edennyt muistisairaus. Että se on selkeä semmoinen katvealue kyllä meidän tutkimuksissa. Ja ehdottomasti sellainen, mistä olisi niin kuin tärkeää saada lisää tietoa ehkä etenkin jotkut yksin asuvat muistisairaat, jotka on jo ehkä aika tiukankin kotihoidon tarpeessa, niin että miltä se vaikka näyttäytyy sieltä. Toki voi olla, että hekin on tietyllä tavalla niin kuin tyytyy siihen ja on tyytyväisiä, mutta tätä tarvitsisi niin kuin tutkia. Kyllä. Niin, mun piti Katariina sanoa tästä sun kysymyksestä, että millaista on elää muistisairauden kanssa, että yksi asia, mitä ihmiset tuo esiin, niin on semmoinen jotenkin, että he toivoisivat, että heitä ei niin kuin ajatella etupäässä muistisairautta sairastavina henkilöinä, vaan niin kuin jokainen toivoisi tulevansa kohdatuksi ihmisenä ja omana itsenään niin kuin ennen kaikkea. Ja sitten ehkä vasta toissijaisesti sitten mietittäisiin niitä avun tarpeita tai jotain, miten se toimintakyky on muuttunut.
se on varmaan semmoinen ihminen tai semmoinen asia, mitä ihmiset toivoo, että muistisairauden kanssa niin kuin voisi elää kuitenkin niin kuin mahdollisimman semmoista oman näköistä elämää edelleen. Joo, tuosta tuli mieleen yksi haastattelu, mitä mä jäin itse kovasti miettimään, kun tämä oli niin kuin varhaisvaiheen muistisairas, joka asuu yksin ja ihan siis toimi omassa arjessaan täysin niin kuin itsenäisesti, eikä ollut palveluita. Kun hän pohti sitä, että kun hän sai muistisairausdiagnoosin, niin kun hän on kuitenkin sama ihminen, että tuliko hänestä nyt, tai miksi hänestä tuli niin kuin sairas. Että hän on nyt loppuelämän sairas. Että voisiko olla joku muu sana, että kun ei hän nyt niin kuin varsinkaan siinä vaiheessa koe mitenkään niin kuin sairaaksi itseään. Että toki on asioita, joita pitää laittaa ylös. Esimerkiksi hänellä oli tällainen vihko, mihin hän aktiivisesti kirjoitti, mutta hän tavallaan sen avulla pärjäsi, niin jotenkin hän koki sen leimaavana, että hänestä on tullut nyt sairas ja hän joutuu sen kanssa niin kuin elämään. Että hän vertasi näin, että jos on kuulossa vikaa, niin ei ole niin kuin kuulosairas, vaan niin kuin kuulovammainen, että voisiko olla joku muistivikainen tai jotain tällaista, niin mulla vaan jäi niin kuin mieleen tämä, että se oli niin kuin tavallaan se sairastuneen kokemus niin kuin siitä. Se oli aika tärkeä pohdinta. Se on kyllä totta, joo. Ja sitten täytyy vielä tässä sanoa, kun me nyt äsken tuotiin niitä myönteisiä asioita esiin, niin kyllähän ihmiset sitten kuitenkin kertoo myös siitä, että he kokevat, että se on kurjaa, että ei muista. Että kyllä haastateltavat kertoo myös siitä, että harmittaa se, että kun se vaikuttaa arkeen ja se vaikuttaa asioiden hoitamiseen, se sairaus niin kuin eri tavoin, mutta sitten silti tämä, että ei silti toivo, että se tulee niin kuin identiteetin isoimmaksi asiaksi. Joo, ja sitten he myöskin niin kuin toi sitä, että niin kuin muut saattaa vähän niin kuin rajoittaa sitä heidän toimintaansa. Joo. Haluatko jatkaa tästä? Tämä oli Ulla hyvä kun otit tämän esiin. Joo. Jotkut niin kuin koki muistisairaat sillä tavalla, että vaikka jotkut ihan mieluisatkin kotityöt, esimerkiksi ruoanlaitto, niin oli niin kuin nyt sitten kokonaan puolison tai jonkun ruokapalvelun vastuulla, että vaikka ennen on itse nauttinut ruoanlaitosta, niin sitten enää ei sitä niin kuin anneta tehdä tai näin, että joo, välillä varmaan on sellaisia tilanteita. Muistaaksä Ulla tarkemmin, tuli tämä ruoanlaittoesimerkki mieleen, mutta siellä oli kyllä muitakin kertomuksia siitä, että miten joskus ehkä läheiset vähän. Niin olisiko liikkumisen rajoittamiseen liittyviä asioita? Joo, liikkumiseen oli kanssa ja siis ihan niin kuin monenlaisiin arkipäiväisiin asioihin liittyviä saattoi olla, että ei niin kuin ikään kuin luotettu siihen tai ei annettu ikään kuin siinä määrin tehdä, mitä sairastunut olisi itse ajatellut, että hän voisi tehdä. Mutta toki oli tässäkin täytyy sanoa, että myöskin niitä toisinpäin kokemuksia, että läheiset oli niin kuin keksinyt niitä keinoja, että miten mahdollistetaan ja sai liikkua ja kulkea ihan omaan tahtiin ja toimia ja sairastunut saattoi olla aktiivinen toimija. Mm. Ja toki sitten täytyy huomioida, että me ei niin kuin tiedetä kaikkia niin kuin taustatekijöitä ja ei tiedetä kaikkea, mitä niihin tilanteisiin liittyy. Että ruoanlaitto esimerkiksi on tyypillinen semmoinen asia, mihin liittyy myös riskejä, koska hella voi kuumeta liian kuumaksi ja siihen voi unohtua jotain, mikä syttyy palamaan. Tai se on niin kuin semmoinen asia, mikä vaatii aika paljon toiminnanohjausta ja semmoista asioiden huomioimista. Mutta se on kuitenkin kiinnostavaa, että niin kuin ihmisille on hirveän tärkeää se, että voi tehdä asioita, jotka on itselle tärkeitä ja niin kuin, että niitä pystyisi tekemään mahdollisimman pitkään ja siitä huolimatta, että sairastaa vaikka muistisairautta. Ja se on varmaan yksi niitä asioita, mitä monet läheiset miettii tai mitä monissa kodeissa mietitään tai ehkä jopa palveluissakin, että miten pitkälle pitäisi niin kuin vaan
mahdollistaa vaikka muistisairaalle ihmiselle asioita, vaikka siinä olisikin pieniä riskejä, mutta voisiko se silti olla niin kuin tärkeämpää, että muistisairas henkilö saa tehdä sitä, mikä hänelle on tosi tärkeää, vaikka siinä nyt sitten ehkä joskus voi, jos ei nyt ole liian suuria riskejä, niin kuitenkin, vaikka jotain voisi tapahtuakin, niin onko se niin paha? Niin varmaan sellaista, niin kuin, mitä tuli tässä mieleen, se tasapainoilu myöskin sen niin kuin suojelun ja tavallaan mahdollistamisen välillä, että tässä ainakin tuli semmoinen tuntuma, että läheisissäkin on eroja, että miten he niin kuin ikään kuin suhtautuvat, että toiset ehkä ikään kuin on valmiimpia ottamaan vähän riskejä kiinni, jotta se ikään kuin elämänmakuisuus ja oma toimisuus ja toimintakyky on mahdollista säilyä. Ja sitten ehkä toiset ottaa herkemmin sen ikään kuin suojelurooliin ja sellaisen, että varmistuksen, ettei vaan tapahdu mitään, niin kuin rajoitetaan sitä. Mutta nämä on siis vaikeita kysymyksiä, että ei näihin mitään sellaisia niin kuin helppoja ratkaisuja varmasti olekaan. Yksi esimerkki tulee mieleen toisaalta sit siitä asenteesta taas. Tämä ei nyt välttämättä tule tutkimuksesta, vaan jostakin arkielämän kokemuksesta, kun yksi läheinen puhuu siitä, että kun sairastunut imuroi, että kun häntä ärsyttää, kun sairastunut imuroi 3 kertaa päivässä, kun hän ei muista, että hän on imuroinut, niin sitten keskusteltiin siitä, että onko se niin kuin kauhean vaarallista, että jos sen imurin ääni vaan ärsyttää, niin menee sitten vaikka käymään postilaatikolla tai ulkona, että senkin voi niin kuin ottaa asennoitua niin, että no se on liikettä ja vaikka kuntoutusta. Että kyllähän muistisairaan kanssa eläminen niin kuin, vaatii ehkä sellaista niin kuin erilaista jotakin asentoa tai asennetta ylipäätään, että mikä on normaalia ja miten asiat voisi niin kuin toimia tai voiko ne mennä vähän eri tavalla kuin niin sanotusti normaalisti ajatellaan. Se on totta. Teillä on todella paljon asiantuntemusta muistisairauksiin liittyen, niin jos te nyt pääsisitte tämän keskusteluhetken jälkeen haastattelemaan muistisairasta ihmistä, niin mitä haluaisitte kysyä? Mitkä on seuraavia teidän tutkimusintressejä? Musta tuntuu, että me voidaan lähestyä tätä sillä, että mitä me ollaan opittu, että mitä meidän ei kannata kysyä. Eli jos mä saan lähestyä tätä nyt ihan toisesta suunnasta, niin me ollaan huomattu, kun me haluttiin kysyä nimenomaan tätä, että no vähän niin kuin, että millaista on elää muistisairauden kanssa, niin kuin, ja me lähestyttiin sitä esimerkiksi sellaisella kysymyksellä, että mitä haluaisit, että muut ihmiset ymmärtää muistisairautta, ja mitä haluaisit niin kuin muille ihmisille kertoa niin kuin siitä, että millaista on elää muistisairauden kanssa, ja se ei ollut hyvä kysymys. Se on jotenkin liian ehkä abstrakti, ja pitää olla niin kuin konkreettisempaa ja sellaista jotain niin kuin, mihin on helpompi tarttua, että tämä me ainakin niin kuin opittiin, että kannattaa lähestyä asioita aika sillain niin kuin arjen tasolla ja semmoisella konkreettisella tasolla, ja jotenkin vähän tuosta jo puhuttiin, että niin kuin kutsua ihmisiä kertomaan niin kuin itse heidän omasta elämästään heille tärkeistä asioista, ja ei liian, niin kuin, ehkä me ollaan Ullon kanssa vähän yhteiskuntatieteilijöitä tässä, että sit me lähdetään niin jotenkin semmoisesta yhteiskunnallisesta näkökulmasta aina itse myös ajattelemaan, että me koetaan niin kuin semmoista, että on tärkeää, niin kuin, että ihmiset voi myös tälle yhteiskunnalle viestiä, että mitä siitä heidän tilanteestaan pitäisi ymmärtää, mutta ei se nyt niin kuin, se voi olla tärkeä niin kuin tavoite, mutta se ei nyt ole niin kuin tutkimushaastattelussa muistisairaiden kanssa se kaikkein niin kuin viisain lähestymistapa. Että tämä on siis opittu, ja sitten sen jo tuossa äsken sanoinkin, että ehkä sitten Katariina, että mitä haluttaisiin kysyä, niin just sitä, että kertoo niitä niin kuin vielä jotenkin enemmän niistä niin kuin itselle tärkeistä asioista, ja jotenkin ehkä sitten. No Ulla voit tästä nyt jatkaa, sä äsken jo sanoitkin, että sitten toinen mahdollinen tapa haastattelujen lisäksi voisi olla vaikka havainnointi, että ehkä sitten semmoista jotain niin kuin yhdessä tekemistä tai jotenkin, että jos vaikka siitä avun tarpeista tai palvelujen käytöstä, mistä ei ehkä ihan niin paljon meidän näissä haastatteluissa nyt tullut, niin sitten niitä voisi lähestyä jotenkin niin, että yhdistäisi jotain semmoista, että tehdään yhdessä jotain
palvelun etsimistyötä tai käydään asioimassa jossain tai tämmöistä ja sitten puhutaan niin kuin sen perusteella. Tai... No joo, musta tuntuu, että mä en ihan suurta ja kaikkea viisautta tähän liittyen vieläkään ole itsellä, mutta ehkä sellainen, mitä opittiin kanssa, niin on se, että muistisairaus on aika erilainen sairaus eri vaiheissa. Että olisi ehkä niin kuin jotenkin mielessä vähän erilaisia kysymyksiä, niin kun havainnoi sitä tilannetta, että minkälaisiin kysymyksiin tämä ihminen pystyy vastaamaan. Niin kuin, toiset pystyy vastaamaan niin kuin abstrakteihinkin kysymyksiin, niin kuin, ja sitten toiset ei pysty vastaamaan. Että ei siihen ehkä sellaista valmista sappulunaa niin kuin vieläkään pysty olemaan, kun sitä ei voi ennakoida koskaan etukäteen, että mitä. Mutta tuosta on samaa mieltä kuin Liina, että menisi ehkä vähän vähemmän omalla agendalla sinne, että jotenkin niin kuin enemmän avoimin korvin ja ehkä aavistuksen enemmän kuuntelemaan sinne, että mitä tämä ihminen ehkä haluaisi meille kertoa ja mitkä asiat hänelle on tärkeitä, niin niitä ehkä toisin enemmän kyllä siihen haastatteluun, enkä ikään kuin pitäytys niin välttämättä tiukasti siinä, että mitä minä haluaisin tältä ihmiseltä kysyä tai haluaisin tietää. Toki kun sanoit, että me ollaan yhteiskuntatieteilijöitä, niin meillä tavallaan saakin olla kyllä se oma agenda, mutta ehkä siinäkin sitten jotenkin sitä joustoa niiden kysymysten kanssa vähintäänkin. Mitä Ulla olet oppinut kuuntelemisesta, kun olet kuunnellut muistisairaita ihmisiä? No nimenomaan sitä kuuntelemista, että mä niin kuin ikään kuin kuuntelen niin, että mitä tämä ihminen niin kuin haluaa ehkä minulle kertoa. Ja mistä, että mä en ikään kuin katsokaan niitä omia kysymyksiä välttämättä niin, että mitä mä niin kuin seuraavaksi kysyn, vaan ehkä sitä, että mä kuuntelisin sitä hänen puhetta ja tarttuisin siitä johonkin asiaan, että hän saisi niin kuin jatkaa vaikka sitä hänelle tärkeää asiaa puhumaan, kertomaan, että niin, tämä nyt oli vähän hassu vastaus, että mä olen oppinut kuuntelemaan. Ja yritin sitä jäljittää, että mitä se kuunteleminen voisi olla. Onko sulle, Liina, tullut uusia ajatuksia kuuntelemisesta näiden muistisairaiden ihmisten kuuntelemisen kautta? No varmaan tässä se on, mitä Ulla sanoikin, että jotenkin niin kuin unohtaa ne niin kuin omat ennakko-oletukset tai liian semmoinen niin kuin ehkä, että mulla on nyt tutkimus ja mä oon tehnyt tutkimussuunnitelma ja mä haluaisin näihin tiettyihin kysymyksiin nyt panostaa, että avoimin mielin, mutta se on tietysti aina niin kuin tutkimushaastatteluja tehdessä se on aina tärkeää, että ei liikaa pitäydy siellä jossain omassa kysymyslistassa, vaan kuuntelee, mitä ihminen haluaa sanoa ja mihin se keskustelu lähtee, mutta se on varmasti niin kuin vielä tärkeämpää muistisairaiden kanssa kuin sitten jossain toisessa tai jonkun toisenlaisen ihmisryhmän kanssa tai näin. Joo. Ja varmaan siitä nyt aloitettiin tämä keskustelu vähän siitä, että miten erilaisia ne ihmisten tarinat on, niin ehkä se on niinku tässä tärkeää, että niinku näitä muistisairaita ihmisiä haastatellessa ylipäätään niinku heidän asioista kiinnostuneena ja heidän kanssa keskustellessa, että jotenkin muistaa se, että ei niinku ajattele, että no niin, nyt minä haastattelen muistisairasta ihmistä ja tähän nyt liittyy tällaisia asioita, koska ei välttämättä liity, että no Ulla siihen viittasitkin aikaisemmin, että ne tilanteet ja ihmisten niinku se sairauden vaihe ja sitten se kuitenkin hänen koko elämän historia ja hänen omat kokemukset ja hänen tavat puhua ja sanottaa asioita ja kaikki, niin se vaihtelee tosi paljon. Ja ne sairauden kaikki oireet ja mitä se on tuonut elämään, niin ne on niin yksilöllisiä, että niin, tärkeää on olla niin kuin avoimin mielin ja kuunnella.
Kiitokset hienosta keskustelusta. Mennään sille yhteiskunnalliselle tasolle vielä ihan hetkeksi tähän loppuun, koska yhdessä työpajassa oli tehtävänä luoda kuvitteelliselle muistisairaiden puolueelle puolueohjelma. Ja ideana oli työstää osallistujien ajattelua muistisairauksiin liittyen ihan uudella tavalla. Ja sinä, Liina, olit mukana siinä ryhmässä, jota olin äänittämässä, ja muistan, että sulla oli monia tärkeitä näkökulmia asiaan. Niin kuunnellaan seuraavaksi muutaman minuutin ote. Se on siis paljon pitempi keskustelu, mutta kuunnellaan semmoinen muutaman minuutin ote tästä keskustelusta, jossa sitä puolueohjelmaa hiottiin. No, miten on onnistuttu tässä sukupuolen tasa-arvon edistämisessä? Mikä on se tarina? Siis kyllähän se, jotenkin niin kuin itse mietin, onhan siitä puhuttu, että siis se tieto vaan jollain tapaa, että pitääkö se olla jossain niin kuin opetussuunnitelmassa just niin kuin, että ihan samalla lailla kun puhutaan, on vaikka joku terveyskasvatus, niin sitten on joku sellainen, mikä vaikka olisi siellä terveyskasvatuksen sisällä tai jossain ympäristöopin tai minkä ikinä sisällä, siis se, että niinku siitä yhdenvertaisuudesta, eikö se vähän sitä ole? Et siitä niinku puhuttaisiin, kun itse miettii, että jotenkin, kun mistä se on itselle tullut, niin no siihen on kasvanut. Että on niinku erilaisten mutkien kautta niinku, kohdannut ihmisiä, jotka on tavalla tai toisella erilaisia, ehkä sellaisia, joita sitten kaikki ei kohtaa. Ja sitten ei ne jotenkin sitten kauhean vaikeana asettua sellaisen ihmisen asemaan, joka jotenkin, jolla ei ole sitä tietoa, että mä huomaan itsestäni vähän sellaista niin kuin turhautumista, että mikä tässä nyt on vaikeaa. Et ehkä sitä vasten niin kuin peilaten, niin se, että tietoisuuden lisääminen siitä, että meitä on täällä oikeasti erilaisia. Ja sitten me ei kuitenkaan olla niin hirveän erilaisia. Niin toi on myös tärkeää, ikään kuin sen niin kuin yhteisten nimittäjien löytäminen. Samalla kun ymmärretään sitä moninaisuutta, niin myös enemmän ehkä senkin painottaminen jotenkin on jäänyt vähemmälle. Niin, kyllä. Niin, samat tarpeethan meillä on. Jokainen haluaa olla rakastettu ja olla merkityksellinen tässä yhteiskunnassa tai yhteisöissä ja tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja se niin kuin ei muutu sairastuneellakaan mihinkään. Niin, onko siinä sitten sellaisia arvojakin, jotka yhteiskunnassa niin kuin vallitsee, jotka vaikuttaa hirveästi, että just nämä, mitä sanoit tosi hyvin tai mistä Johanna puhuit, että onko ne sitten sellaisia, että ne jää vähän jalkoihin, kun me keskitytään tähän niin kuin jotenkin suorittamiseen ja pärjäämiseen ja jotenkin semmoisen, niin kuin, siis mitä meidän yhteiskunnassa arvostetaan, niin kuitenkin sehän se keskittyy paljon tällaiseen materiaalisen hyvinvoinnin haalimiseen. Ja statuksiin. Niin, ja vaikka siis tämä nyt on vähän ehkä, menee ehkä vähän sivuraiteillekin, mutta onhan siellä taustalla niin kuin ne arvot, että mikä meillä on tärkeää, että jos me niin kuin, kun sä otit esille sen hallitusohjelman, että jos me oltaisiin nyt laitettu Mari sanomaan sinne, että jokainenhan haluaa tulla nähdyksi ja kuulluksi, niin eipä se kuule ole se niin kuin slogan, jota tuolla nyt hallitusneuvottelijakandidaatit siellä, niin kuin, kun on mikki auki, niin aikoo sanoa, että hei, tavoitellaan sitä, sellaista yhteiskuntaa. Jokainen saa välittämistä ja tulee kuulluksi ja nähdyksi ja osallisuutta ja toimijuutta ihan kaikille. Mutta voisihan sitä lähteä kysymään, että haluatko sä tämmöisiä asioita, että ja onko sillä sairastuneella oikeus semmoiseen tai mahdollisuus tai että kun se koskettaa meitä kaikkia kumminkin. Ja miksi ihminen sitten jättää sen? Minkälaisia ajatuksia tämän otteen kuunteleminen herätti? No, tämä keskustelu on varmaan käyty sellaisessa ajassa, kun taisi olla 23 vuoden keväällä, kun oli hallitusneuvottelut meneillään. Ja nyt meillä on sitten ollut jo uusi hallitus jonkun aikaa, että ainakin tämä on nyt ajankohtaisempaa ehkä kuin pitkään aikaan tai niin kuin minun poliittisen historian muistini aikana,
että jotenkin ei se varmaan niin kuin ole niin nyt niin kuin meidän politiikan teon keskeisenä arvona, että me halutaan kuulla ja nähdä ihmisiä ja osoittaa yhteiskunnassa välittämistä, vaan paremminkin nyt on niin kuin tärkeänä arvona se, että saadaan talous kuntoon ja balanssiin tulot ja menot ja se tietysti onkin tärkeää, ei siinä mitään, mutta joo, ainakin tämä herättää minusta sellaisen ajatuksen, että kyllä tämä viesti olisi vielä nyt niin kuin ehkä vielä tärkeämpi kuin silloin reilu vuosi sitten, niin tuoda niin kuin esiin. Niin, ja sitten sitä, että voisi joskus vähän turhautuakin tutkijana, että me tuodaan tätä viestiä, niin kuin, että minkälaista se arki ehkä on ja mitä tarvittaisiin ja mitä ehkä pitäisi tehdä, niin sitten jotenkin tuntuu, että mennään niin kuin ihan toiseen suuntaan, että ne niin kuin ei kohtaa tavallaan käytäntöjä sitten siihen, mitä niin kuin jopa tiedetäänkin, että kuullaanko. Mutta sitten mulla jäi kyllä tuosta Liina sun puheestaan noi arvot kyllä, koska siis nimenomaan siitähän on niin kuin kyse, että missä meidän arvot on ja mitä me niin kuin halutaan ajaa. Niin kuin, että jos vanhuspalveluista on tiedetty jo aikaisemmin ennen tätä talouskurimusta, mistä nyt puhutaan, että sieltä puuttuu rahaa niin kuin ikään kuin niin kuin vaikka pohjoismaisiinkin verrattuna, että Suomessa on niin kuin paljon vähemmän siellä vanhuspalveluissa rahaa, niin onhan se arvokysymys ja valinta myöskin, että mihin niitä käytettäviä euroja niin kuin laitetaan. Et kyllä se tuossa niin kuin oikealla asialla oli, että kyllä sinusta voisi tulla niin kuin hyvä näiden asioiden poliitikko. Joo, ja siis se on totta, että arvoihinhan me aina palataan. Että sitähän me tehdään, mitä me pidetään tärkeänä, ja niihin asioihin me panostetaan, mitä me priorisoidaan. Et just näin se on, että se on niinku ihan jotenkin sillä tavalla turhas ajatella ja sanoa, että kyllä tämä on tärkeää, mutta kun nyt ei mitenkään pysty. Että kyllä me pystytään siihen, mitä me todella niinku arvostetaan ja mitä me pidetään tärkeänä. Mutta tietysti nämä on sitten vielä, niinku, että jos me ajatellaan sellaisia arvoja, tai niinku, että meidän arvo voi olla niinku, pitää hyvää huolta vaikka vanhoista ihmisistä, ja sitten se tietysti voidaan niinku, ajatella palveluina jotka meidän täytyy sitten rahoittaa ja sellaisina arvoina. Mutta sitten me voidaan ajatella niinku arvoja, niin kuin tuossa nyt mainittiin, välittäminen tai joku tämmöinen muista huolehtiminen, niin se on ehkä sitten semmoinen niinku jotenkin yleisempi arvo ja vähän semmoinen kulttuurinenkin asia yhteiskunnassa. Se on vähän ehkä jotenkin tätä ilmaa, jota hengitämme ja niin kuin meidän tapa olla täällä, että sitä jos me saataisiin lisää, mä en ole nyt varmaan ensimmäinen enkä viimeinen ihminen, joka tästä puhuu, että sitä kaivattaisiin lisää, mutta kyllä mä aidosti näin ajattelen, että kyllä meillä on hirveän korkea elintaso ja meillä oikeasti on niin kuin todella paljon materiaalista hyvinvointia. Toki se on epätasaisesti jakautunut ja se on iso ongelma, että meillä on myös eriarvoisuutta, mutta että sitä välittämisen jotenkin semmoista niin kuin kulttuuria tai semmoista niin kuin tapaa olla tässä maailmassa, että me niin kuin välitetään muista ihmistä ja panostetaankin siihen, niin sitä itse asiassa on mun mielestä liian vähän. Ja se musta aina niin kuin semmoinen, se kuulostaa niin kuin Ulla tuossa vähän sanoit, että mitä me tutkijoina puhutaan, että me ollaan joskus puhuttukin, että onko tämä niin kuin vähän naivia, että me ollaan tällaista niin kuin keijupölyä täällä tarjoamassa kaikille ihmisille, että välittäkää vaan toisistanne, niin kaikki on paremmin. Ja joo, niin kuulostaa kieltämättä vähän lapselliselta hommalta, että tästäkö nyt sitten haluatte tutkijoina kertoa, mutta kyllä siinä oikeasti on niin kuin ihan, siis se on todellinen asia, että jos me niin kuin halutaan, niin meidän yhteiskunta voisi olla myös semmoinen, missä pistetään enemmän painoarvoa sellaiselle niin kuin muista huolehtimiselle, niin kuin tuossa keskustelussa puhutaan niin kuin sille niin kuin jotenkin hyväksyvälle kulttuurille, että meillä ei ole aina niin kiireä, meillä ei ole tärkeä se seuraava niin kuin
joku tehtävä ja suorite ja mihin meidän pitää nyt seuraavaksi ja mitä meidän pitää suorittaa ja nousta seuraavalle tasolle ja tehdä sitä ja tätä ja vaan me voidaan niin kuin myös jotenkin panostaa siihen, että me vähän niin kuin himmataan ja katsotaan ympärille ja kuunnellaan, mistä Katariina olet tässä nyt puhunut ja minkä äärellä tässä ollaan. Mulla ei kyllä tähän kauheasti mitään lisättävää. Toi oli ihan järjettömän hyvä niin kuin puheenvuoro Liina sinulta. Että ihan loistavaa, että tuosta niin kuin olen ihan täsmälleen samaa mieltä kaikesta. Ja jotenkin varmaan sen kautta, jos meillä olisi vähemmän, tai ei olisi niin itsekeskeinen ja yksilökeskeinen, materiakeskeinen yhteiskunta ja ajatus, niin me ei saata sillä pelkästään muistisairaille ja läheisille hyvää, vaan se olisi niin kuin kaikilla tasoilla tuottaisi varmasti parempaa tulosta, mitä tällä hetkellä nähdään ympärillä. Kiitos paljon. Kiitos Ulla Halonen tästä puheenvuorosta ja Liina van Aarschoot edellisestä puheenvuorosta. Tähän on loistava lopettaa tämä Kuule minua podcastin jakso. Kiitos. Kiitos. Kiitos.